What? Ba-bom. Onko tää totta? Ei, tää ei oo totta. Onko tää? Ei. Hei kaikki, mä täältä sun vielä tää pelaa Hello Neighbori. Mä oon niinku uusi peli. Mä oon tehdä pelata sitä uudestaan, koska mun melkein kaikki Hello Neighbori-pelit, mun Hello Neighbori-pelit oli surkeita. Siis haluaisin pelata uudestaan. Ja tää oli hauska päästä tätä tuskallisen hauskaa. Näytäs yksi. Mä en oo sen. Tuossa on jalkapallo, siis rantapallo. Muuten miksi hän potkii tota... miksi hän käyttää rantapalloa? Ei rannassa. Hetki, mikä tuo on? Simming. Mitä se voisi tarkoittaa? Missing. Jos taitaa tarkoittaa missing tai uimista. Outoa, meillä ei ikinä nähty tuota kylttiä, tuota paperia ennen. Onko se uusi? En usko. Mitä oli? Ei. Mitä tapahtuu? Joku kilju. Mä en ole vasta äskennellä, niin kun mä en tiedä kaikkia näitä. Okay. Mä tiedän jonkin verran, mitä mä teen. Jotkut, jotka ei ole tärkeitä, mä otaisin unohtaa. Mutta mulla on vähän sen temppu, jota mä unohtan teille. Kauan katsomaan, tuonne katsomaan. James! Haukuttaa jonkun, lukitse. Miksi on niin surullinen? Voi. Mä en pysty liikkua! Mutta... Tuossa on tuo! Avain! Sieltä missä avain on. Niin mä tiedän, miten me voimme saada sen. Ja täältä aloitetaan! Mutta onko tarkistaa, onko hän vielä tässä pelissä? Upp, väärä huone! Joo, hän on! The Family HGTV! Niin kiva. Nika on nähdä tota taas. Oli. Miksi ne ei voi olla X3:ssa? Kyllä kaikki pystyy nähdä sen. Joo, kaikki pystyy nähdä sen. Kaikki pystyy nähdä sen vielä pelissä. Nyt tänään... Onks omin? Monesti muka piti tehdä. Haluu suihkussa? Okei. Okay. Pitää hyppitää, että pam. Se oli lähellä. Noin, mulla pakkaa tätä jotain. Tuossa on Harry Potter-lasit. Potter-kotter, sama asia. No niin, nyt on varovasti. Oh, come on! No niin, mä en näe mitään, mutta ihan sama. Okei.
Mä oon heittää... Totti. Yes! Noniin, tuotin tämän. Pam! Ja teen näin. Ja otan tämän pikkupojun. Ja otan tämän pikkutytön. Ja mä avaan tämän. Tällä ja boom! Tulo pakkolla. Jep, tulo se. Mä tiedän yhden glitchin. Se ei varmaan toimi tässä, mutta voi silti kokeilla. Onko täällä muuten mitään? Kun tuolla. Onko täällä mitään? Mä unohdin. Onko täällä jotain? Hetki, hän on katsottu. Periaan on mun katsottu on alimmaan. Katsottu alimmaan. Oi, au! Älä lyö mua tuon lattiin. Toi, tää on tehty. Mark, mitä menee? Mitä sä teet siellä? En mitään. Mitä sä teet siellä? Noniin. Kumo tämä, mä voin mennä tänne. Kajeng. Jos mun jos tää glitchiteoria on oikeassa, mä pystyisin tehdä se. Mutta se toimi tiekunnella, mut ei tää toimi blikka. Oh my god, se oli siistiä. Kokeillaan. Se toimi! Se toimi. Hei, se on mitä muuta avain! Mitä sä teet siellä? Ei mitään! Wow, yrität kymppiä? Tuu taas sieltä! En! Miksi mun pitäis tulla? Tuo asia, tai muuten mä... What the? Mitä tapahtuu? Mitä sä teit? Ei kun sulle! Luseri! Töyketä. Mitäs teet? Se pitää sun ikkunasta. Opa! Oh my god, tuu päästä! Mene pois mun talosta! Mä en mene! Älä tuu enää mun taloon tai muuten sä joudut pulaan! Mä oon jo pulassa, herra. Pum. Tänne pitäisi tulla. Kuka sammutti sähköt? Ei kukaan. Miksi sä tulet tänne? Sammutit, kun saa sähköä, niin... En. Miksi kävelit tänne? Missä sä sähköt olikaan? En tiedä. Sun pitäisi etsässä, ei minä. Uhkaan! Ei! Älä tuu tänne! Mä soin sulle tää! Älä tule! Tai muuten sä saat katoa sitä! Selvä. Töykeetä. Musta! Hei, neit! Sano mitä! Neips! Heti... Mikä se oli? Kuka heitti sen? Oliko sinä taas? Ei se ilmi nämä valon. Se itse... Älä tuu! Neips! Mitä sä teet? Älä tule! Mä tuun sinne! Olisiko se se, joka teki sen? Ja neips! Neips! Olisiko sä se, joka heitti sen? Ei. Oletko varmaan? Olen 100% varma, että se ei ollut minä. Uskon sinua.
Onko sinä jotain tuntuu, että joku kävee ruokassa? Ei se varmaan vaan sinä. Yes! Oh my god! Soi, palotahan tuli. Soi hyvä. Soi tosi hyvä. Wow. Ja tässä me olemme. Me säästämme tämä ensi vinolle. Varmuus synttäreiden jälkeen. Mä voisin jatkaa tämän juomusyttäreiden jälkeen. Mä jatkan tämän, koska tuntuu, että mä tunnen olevani pelkuriksi. Mutta joo. Etkö pelkuu tässä videosta, tykkäsitte? Joo, se, mä voisin pelata tätä uudestaan. Oh yeah, missä mun housut on täältä? Onko mä koriton poika? Onko mulla edes vanhempia? Mä en edes tiedä. Joo, laitko mä kuten videon, jos tykkäsitte? Hetki, se on lukossa? Hetki, lukitsiko neighbor mut tänne? Hetki, mä en voi kuulla sitä. Okei. Älkää peukkoa, jos tykkäsitte. Tiedätkö mun kanava? Ja mä oon Mr. Peter Griffin. Ja me nähdään ensi videolla. Heippa!